Kymenlaakson sydämessä, Salpausselän harjulla, Urakukka ja Pyhäjärven ympäröimänä uinuu Iitin kirkonkylä, elävä ulkoilmamuseo. Seudun asutus on ikivanhaa. Kalaiset järvet ovat tarjonneet elantoa jo kivikauden ihmisille. Salpausselkä jakaa seudun kahteen erilaiseen osaan, eteläiseen maakansaan ja pohjoiseen vesikansaan. Jo 1500-luvulta lähtien on kansa soutanut 3 järveltä kirkolleen. Vanhan tarun mukaan Hiidenvuoren isohiisi hätytteli venekuntia, joissa matkasi hameväkeä. Nykyään Iitin kirkonkylää voivat turvallisesti lähestyä myös naiset pohjoisesta päin ylittämällä Kymijoen virran sinistä siltaa pitkin tai etelästä poikki viljavien peltojen. Matkailija kohtaa historiallisen kylämiljöön. 1800-luvulta peräisin olevat talot reunustavat harjulla polveilevaa tietä helminauhan tavoin. Silmiinpistävän hyvin hoidetut talot puutarhoineen tarjoavat asuinsijan kylän noin 100 asukkaalle. Kylän maita viljelee muutama maanviljelijä, uutta kaavoitusta tehdään, ikärakenne nuorenee ja kesäasukkaat kaksinkertaistavat väkiluvun. Silti kylällä ei postia, kesäkahvilaa ja 50-lukua henkivää kioskia lukuun ottamatta ole lisäpalveluita. Asukkaat käyvätkin pääosin töissä läheisessä Kausalassa ja pidemmällä Kuusankoskella. Niinpä kylä edelleen nukkuu ruususen untaan vuonna 1690 rakennetun paanukattoisen puisen ristikirkon suojissa. Kirkko onkin kylämiljöön keskus. 80-luvulla kirkko sai uuden iitinpunaisen ulkokuoren ja sisäosien entisöinti valmistui Iitin pitäjän 450-vuotisjuhlan kunniaksi. Kesällä kirkossa tungeksii hääpareja ja kirkkomaalla parveilee häävieraita tuoden eloa muuten hiljaiselle kyläraitille. Vanha viljamakasiini toimii nykyisin kotiseutumuseona kertoen tarinansa Iitin menneisyydestä. Raskas rautaovi ja ajattomasti äänähtelevä lukko vartioivat Iitin historiaa